Jokaisena viikonloppuna kaksi starttia, 22 GP-sarjan lähtöä on siis luvassa tälle vuodelle. Ja sieltä sitten sitä mestaria haetaan. Sarja alkaa täältä Bahrainista, menee Formula 1 mukana. Kaikki Euroopan kilpailut, tietysti Turkki mukaan lukien. Ja sitten päätöskilpailu ajetaan erillisenä omana kisanaan Valencian radalla. Ja siis avausvuonna 2005 tämä sarja päättyi tänne Bahrainiin ja nyt se sitten tänä vuonna alkaa täältä Bahrainista. Ja hetken kuluttua sitten nähdään, mikä on pelin henki, mitkä ovat voimasuhteet. Jotain saatiin osviittaa talven testeissä. Ja talven testeissä Andreas Zuber on e-sportilla ollut nopein mies. Erittäin vahvaa panosta esitti e-sportti. Muutenkin Timo Glock oli tuossa Barcelonan testeissä maaliskuussa kakkonen. Lucas Di Grassi, Antonio Piccionia kuuluvat myöskin tuohon terävimpään kärkeen. Mielenkiintoinen nimi on myöskin Mike Conway Supernovalla. Siis viime kauden Brittein F3-mestari. Ja paljon muitakin sellaisia nimiä, jotka täällä voivat tehdä kovaa jälkeä. Ja siitä lähtee.